Kujalan huoneistokeskuksesta terve ja tervetuloa tänne aurinkoiseen Vihdin kirkonkylälle. Nyt mennään katsoa jotain tosi erikoista. 100-vuotias hirsitalo keskellä kirkonkylää. Tää on semmonen, mikä pitää nähdä. Mennään. Miltä se tuntuisi lämmitellä taloa näin upealla kakluunilla ja katsella ikkunasta näin makeita maisemia? Kesäksi grillailemaan tälle pihalle. Olisiko tää teidän uusi koti? Soita mulle ja sovi oma esittelysi. Näytöllä tavataan.